Tänään kun te näette tätä video jo marraskuun ensimmäinen päivä, niin enää ei oikein voi sanoa, että olisi kesää jäljellä, mutta mä luulen, että silti olisi ihan hyvä aika pitää semmonen videomaratoni. Mä oon siis jonkin aikaa miettinyt, että taas tekisi mieli tehdä semmonen 30 päivä videomaratoni, niin kuin mä tein sun kesällä kesäkuussa. Eli laitoin sen noin 30 päivää videota putkeen joka päivä tälle kanavalle. Ei niissä videossa toki mitään kovin kummasta tapahtunut, mutta oli ainakin semmoista vapaa-muotoista sisältöä. Se on erittäin mukavaa kuvata ja ilmeisesti erittäin mukavaa myös katsoa. Tarkoitus oli siis ihan tosissaan julkaista 30 video tämän kuukauden aikana tälle kanavalle. Osan mä oon kuvannut etukäteen, mutta osan mä kuvaan melkein reaaliajassa, eli kuvaa ja laitan sitten teille katsottavaksi, eli kaikki ei oo etukäteen kuvattua matskua, mitä tuutte nyt kuukauden aikana näkemään. Ja totta kai, niin kun nyt syksyllä on kuitenkin vielä satunnaisesti näinkin hyviä kelejä, niin miksei sitä toisaalta voisikin niitä videoita kuvailla vähän enemmän. Ja varastot sattuu olemaan täynnä näitä kaikenlaisia unohdettuja, hylättyjä mopoja, niin Ehkä tämän kuukauden aikana tulee vähän käytyy läpi ja käynnisteltyä ja testailtua, että miten ne mahtaa toimia. Ja miksi sitten sitä toisaalta voisi tehdä ihan omalaatuisiakin videoita, että pitäisikö ottaa joku päivä testiin oikein tommonen husse. Täältä tallista näitä vehkeitä tosiaan löytyy. Tessussakin oli pientä häikkää aiheesta, on tottakai lyhyt video tulossa ja mikä ihme, siellä on jonkinlainen manki. Ja samalla tavalla täälläkin on vaikka kuinka paljon näitä menopelejä videokuvausta vailla. Mikä sielläkin on jonkinlainen ihme härpäke. No, näihin tullaan kyllä palaavia vielä tämän kuukauden aikana. Ja sen mä voin luvata, että kyllä mä teen sisältöä myös vähän niin kuin teitä seuraajia ajatellen. Eli osa videosta on kuvannut ennakkoon, mutta tämänkin kuukauden maratonin idea olisi vähän, että te saisitte ehdottaa mieleisiä videoideoita. Tallillakin on jälleen kerran hommat niin levällä, että kyllä varmasti täältäkin keksii kaikenlaista kuvattavaa kontenttia teille. Ja sitten oikeasti parhaat toiveet kehin, että videotoiveet voi olla ihan semmoisia perusvideoita, tämmöistä fiilistelyä, mutta voi olla toki vähän semmoista asiantuntijasisältöäkin, että jos haluatte jonkun opetusvideon, niin voin kyllä tehdä. Ja toki sitten niitä videoita tulee aika monipuolisesti, eli esimerkiksi talvikausi lähestyy, pitäisi auto laittaa tai autot laittaa talvikuosiin ja sitten samalla tehdään vähän kaikkea muuta. Kyllä nämä mopotkin vaatii huolenpitoa ihan samalla lailla. Ja aihealue on totta kai myös todella laaja. Eli on näitä mopoja, mutta sitten on kaikki muita härveleitä ja työkoneita ja kaikkea. Monipuolista sisältöä on varmasti luvassa. Meinaa yksi video on muun muassa sellainen, missä mä selitän vähän, että minkä takia tämmönen vanha traktori on aina tässä mökkitien varressa ja minkä takia se on aina niin kuin tässä samassa paikassa.